Moikka vaan kaikille! Tänään me tehdään talo käyttäen neljää elementtiä, eli maa, ilma, tuli ja vesi. Tulee ihan meille joku avatar, mutta mulla on siis täällä tällainen talo, ja mä nyt nopeasti näytän, koska mä otin tän täältä #nettisisustaa, eli jos te haluatte tehdä mulle taloja, niin laittakaa talo ja #nettisisustaa, mutta täällä siis on tällainen talo kuin Ravennin ja Kakkonen, tai siis... Joo, se on tämän talon nimi. Siis hänen tekemä talo. Ja mä latasin tän. Mä vähän tein muutoksia, koska me tarvitaan neljä niin kuin isompaa huonetta, niin tää ei nyt ihan samalta näytä kuin galleriassa oleva talo. Mutta täällä on siis alakerta erikseen. Oikeesti tää huone koko oli niin kuin tän kokonaan ton, mutta mä en halua tehdä ihan liian isoja huoneita kuitenkaan. Sitten täällä meni oikeesti tikkaat ylä- ja alakertaa. Vessakin taisi olla ihan erilainen. Mä tein tänne vähän tasoja. Mutta tähän tulee niin kuin yksi elementti. Tänne tulee luultavasti vesi, koska vesi, se on aika looginen. Ja sitten ylhäälle vielä tulee joku. Mun täytyy nyt vähän miettiä, miten mä teen. Luultavasti ylös tulee ilma. No se periaatteessa on loogista, koska tietysti ilma ja me ollaan ilmassa, me ollaan yläkerrassa. Ja sitten periaatteessa tänne maahan voisi tulla maa. Ja okei, no ehkä se meni nyt silleen. Tää on tuli, vesi, maa ja sit ilma. Aika looginen kyllä. Pitäisikö meidän aloittaa vaikka yläkerrasta? Eli jos me aloitetaan ylhäältä, niin tää tulee olemaan sitten ilma. Ja mulla tulee ilmasta mieleen. No tää on oikeastaan aika niinku... Tässä on aika hyvät nää niinku alkutapetit ja kaikki. Ja tää lattian sävykin on tällainen vaalea. Niin tehdään tästä nyt tämmönen vaalea teemonen. Eli makuuhuone ja sitten valkoista. Ilmasta tulee just mieleen semmonen niinku vaalea. Okei, mä tässä kattelen vähän näitä sänkyjä. Niin tää näyttää vähän sellaiselta, että tulee ehkä mieleen ilma tosta jotenkin tosta sängystä. Täällä on siis tosi paljon vaihtoehtoja, mutta tosi vaikea jotenkin koittaa katsoa, että mikä sopisi. Täällä on joko niinku, että on ihan tämmönen valkoinen, mutta sit toisaalta tässä seinän tapetissakin on vähän tollaista kuvioa, niin se voisi ehkä sopia, että se olisi tollanen. Periaatteessa tääkin voisi mennä. Ehkä laitetaan tällainen. Mä en tiedä, tosta tulee vähän mieleen tietysti niinku pilvi myös tästäkin pöydästä. Nää nyt menee vähän, mä en tiedä, paljonkohan tää pienentyy ehkä, en mä tiedä, ehkä vähän huonosti pienentyy. Tää on nyt vähän silleen, mä en tiedä, että olisiko järkevintä vaan laittaa silleen, että meillä on vaan niinku yksi yöpöytä. Ehkä se on pakko tehdä tälleen. Sitten mä haluan tehdä jotain mattoja. Mä en tiedä, onko meillä tullut jotain pilvimattoja. Mä en tiedä, mulla tulee nyt ilmasta vaan mieleen pilvet ja kaikki tollaset. Lammas! Mut jos tän laittaa niinku, tiettekö, tälleen. Ja sit jos se niinku laittaa tonne. Aa, fiksua. Jos mä laitan sen tonne, tiettekö, niinku piiloo. Kukaan ei tiedä, että se on oikeesti lammasmatto. Mut se näyttää ihan pilveltä. Ihan täydellinen, okei, nice. Koska musta tuntuu, että meillä ei erikseen ehkä ole pilvimattoa, tai mä en ainakaan muista. Hei joo, tällaista. Näissä on nyt niinku pilviä. Ehkä vois kuitenkin jotkut verhot laittaa. Seinäkorkeus on matala. Laitetaan valkoiset verhot ja katsotaan, löytyisikö täältä jotain. Tulee ehkä mieleen, että nää verhot sopii tähän, koska ne vähän tollee, tiettykö, läpikuultaa. Nyt mä tarvin siihen sen verhotangonkin. Mä ärsyttää, kun ne menee jotenkin niin sekaisin ja yritäpä täältä nyt etsiä sitä. Tämä ja tässä nyt verhotangossa on värisävynä tommonen vaaleapuu, niin pitää nyt laittaa sitä. Mut heti kun laittaa verhot, niin näyttää heti paremmalta. Mä en oikeesti tiedä, mitä mä laitan tänne. Niinku, tietysti kun pitäisi niinku sisustaa niinku ilman, niin sit jotenkin mä en osaa päättää, mitä mä haluan. Mut ehkä just, mulla tulee mieleen just nää pyöreät tällaiset kulmat esimerkiksi. Ja sit tää kuitenkin pitää olla makuuhuone, niin kyllä me tarvitaan joku vaatekaappi ja joku sellainen. Täällä on muuten tällainenkin, mutta ehkä toi ei sovi tänne. Mä en tiedä, voisiko tohon sopii tollanen. Mä en tiedä, mä nyt koitan, mä laitan tänne vähän tavaroja ja mä koitan katsoa, että mikä niinku sit sopisi tänne, koska meidän pitäisi kuitenkin sit saada tästä niinku sille, että tää matchaa. Jotenkin tosi hankalaa. Tää valkoinen väri on ehkä vähän semmonen vaikee. Mä nyt vähän mietin, että jos tossa olisi vaikka tollanen lipasto, niin voisiko tähän niinku vetää silleen, että tää lipasto olisi vähän niinku omassa tällaisessa pienessä nurkkauksessa. Mä en tiedä, sopiiks toi. Mun on pakko hakea täältä. Käytinkö mä täällä ulkona, käytin tätä yhtä tolppaa. Eikö siinä on yksi tolppa jo valmiina. Mut jos tossa olisi niinku tollanen, niin se voisi ehkä näyttää ihan hyvältä. Sitten me voitais vähän siirtää näitä peileikin. Täällä on kyllä jotain lumihiutaleitkin. Tavallaan nekin sopii silleen ilmaan, koska ilmassa voi leijailla lumihiutaleita. Niin mä nyt laitan seinälle lumihiutaleitakin, koska mä en tiedä mitä mä laittaisin tänne. Niin mä nyt laitan tällaisia, mitä minä pystyn. Pitäisikö meidän koittaa katsoa, että olisiko täällä joku toisenlainen? Mä otin vaan ensimmäisen vaakalaudutuksen, mikä täällä tuli. Niin, jos täällä olisi joku vähän parempi, ohuempaa tai tollasta lautaa, niin se voisi ehkä sopia paremmin. Toi oli vähän harmahtava. Joo, toi näyttää hyvältä. Mä jätän tämän makuuhuoneen nyt hautuu tähän. Me varmaan lisätään ihan loppupuolella sit pientä sisustuselementtiä silleen, niin kun, että mä en kuvaa, että mä voin vähän käydä läpi noita tavaroita. Mutta siis pääpiirteittäin tämä näyttää siltä, että kyseessä on ilma, ainakin mun
mielestä mä tykkään jotenkin tää kokonaisuus, kun tästä katsoo tätä, niin tää näyttää tosi hyvältä. Sitten siirrytään vaikka vessatiloihin, ja meidän pitäisi nyt saada tänne aikaiseksi vesiteemainen. Elikkä mun tulee vedestä just mieleen väri sininen, niin mun mielestä sen takia se sopi tosi hyvin niin kuin tänne vessatiloihin, niin otetaan täältä sininen, ja nyt se on myös tossa. Ja mä just mietin, että lattia melkein voisi olla sininen, toi on aika räikeä. Tää on hauskaa kokeilla tehdä tällaisia erilaisia, koska yleensä mä en niin kuin laittaisi esimerkiksi sinistä lattiaa välttämättä ja silleen, niin voi vähän testailla tällaisia erilaisia juttuja. Tästä ehkä tulee mieleen sellee niin kuin vesiä, koska vesi on aaltoileva elementti ja silleen mä tiedä. Mä nyt koitan, katsotaan, että sit me tarvittais kyllä ehkä mun mielestä jotain niin kuin sinistä niin kuin tapettiakin. Mut nyt on just se, että sinistähän on eri sävyjä tai vettä on eri sävyjä, että on niin kuin tumman sinistä tai vaaleeta, niin... Hei, oh my god, meidän on pakko käyttää tätä. Tossahan on vettä ihan täydellisesti tolleen. Mulla tulee yksi tosi hyvä idea mieleen. Mä en tiedä, voiko tää toimii. Siis kylpyläpäivälisäri, siinä on niinku tullut niitä... mun on nyt ihan pakko katsoa siis suihkulähteitä ja sellaisia. Akvaariokin, mutta on kyllä aika tota... Voisiko täällä olla vessassa akvaario on mun kysymys. Mä en tiedä, mä otan ehkä ton ikkunan pois. Seinävesiputous, no tollanenkin voisi olla. Mutta toisaalta se on kiva, että siitä näkyy toi läpi. Se tulee yli, mutta onko se... Haittaako se sinänsä, jos se tulee yli, jos se menee vaan tohon tolleen? Ehkä se ei haittaa. Mä otan sen akvaarion pois, ei se sovi tohon. Koska mä just mietin, että jos mä laitan tähän, teen semmosen ikkunajutun, miten mä aina tein noi kylpyammeet, tiettekö? Niin, mun mielestä tähän voisi laittaa kylpyammeen. Ehkä vaan ihan tälläin valkoinen. Nyt tuli semmonen inspiraatio, että mä kokeilen, että pystyisikö mä tehdä, kun täällä on siis tää ikkunahomma. Jos mä otan ton mieluummin, niin mä otan tosta ton pois. Ja sit mä jatkan tota... Mä testaan, että jos mä tekisin tästä itse asiassa, koska toi ikkuna, jotta se on ihan hienon näköinen, mutta aina kun tekee itse tällaisen, niin mun mielestä tää näyttää aina paremmalta. No nyt se muuten on ihan aika täydellisen kokonen tohon. Okei, eikö se näytäkin kivalta? Tiettäks tällainen vähän erilaisempi? Toi kylpyamme on ehkä ok, tai sit siinä pitää olla tällainen ihan vaan nelis... Mä laitan itse asiassa neliskanttisen kylpyammeen, niin se menee tonne niinku ihan reunoihin. Se näyttää heti paljon paremmalta. Okei. Tää näyttää ihan sikakivalta. Sitten me tarvitaan vessapönttö. Tää voisi olla ihan tämmönen basic, et ei niinku aleta miettiä sen enempää tätä, että ihan tällaiset perusvessajutut. Täällä oli muuten nää pilvipeilit tai tällaiset. Pitäisikö tällainen laittaa? Toi nyt tavallaan aaltoi ja tommosta. Tänne voi sit laittaa jotain lisää, jotain suihkulähdekoristeita ja sen semmosia. Sitten tänne tarvii kaikki perusjutut, että laitetaan just tässä vessapaperia ja sit laitetaan tänne tällainen. Mä nyt laitan nää alkuun valkoiseksi. Mä teen tän silleen pääpiirteittäin ja sit mä katon niinku loppupuolella sitten tänne jotain. Mut tässä on nyt kylppäriä. Mä en tiedä, mulla tulee just niinku... Tiettekö kun vesi, niin et voiko olla kasveja? No ehkä jotain tiettekö tällaisia kasveja. Mut kun oikeesti tästä tulee heti paljon nätimän näköinen, jos sä laitat tänne kasveja. Pitäisikö meidän laittaa nyt tänne matto? Sen yhden maton nimi oli joku, tiettekö? Hei, syvien mietteiden. Tää näyttää ihan vedeltä. Mikä ihme matto toi ees on? Mä en ois tiennyt, että meillä on tollanen. Pitää vähän katsoa näitä. Mä nyt jätän tän tällaiseksi. Mä en nyt tiedä... Mä ehkä otan ton nyt kuitenkin pois, se on ehkä niinku too much, koska tää kuitenkin pitää olla vesi. Toi nyt vielä menee, se silleen näyttää. Mut okei, mä tallennan tän nytten ja sitten tehdään vielä muut huoneet. Tuleen mä haluaisin takkaa ja tällaista tulielementtejä, niin sit toisaalta ehkä mä nyt teen tän, mä en nyt noudata tätä loogista, että maassa on maa, vaan tehdään nyt silleen, että tänne tulee keittiön eteistila ja tämä on maa, koska se mun mielestä sopii enemmän, koska me halutaan olkkariin sit takkaa ja kynttilöitä kaikkea, niin olkkari tulee alas, tänne tulee nyt keittiö ja me käytetään nyt vihreätä. Koska maa. Ja okei, no maasta tulee myös mieleen ehkä ruskea ja silleen. Pitäisikö meidän ihan niinku ottaa tänne nyt tumma puulattia? Siitä me tarvitaan vihreät seinät vaikkapa. Se on kiva kontrastiero. Just esim. Tällaista. Tosta tulee vähän mieleen maa, koska siinä on jotain tollasia lehtiä ja tommosia. Ehkä mä laitan tollaset ja sit meidän on pakko vaihtaa tää kaidekin erilaiseksi. Mä en tiedä, tää on hankalaa nyt, kun tiettekö tää ovi esimerkiksi on tässä, niin mun täytyy nyt vähän miettiä, että miten mä niinku laitan tää oveen, koska tää sopii tänne, että tää on valkoinen, mut sit täällä puolella se näyttää tyhmältä, niin mä en nyt tiedä, mitä mä oikein teen sit, jos mulla on tälleen. Mä en tiedä, näyttääkö se tyhmältä, jos mä jaan nää tilat tälleen. Teettekö te, että joo, tää puoli on jo nyt niinku se maapuoli, mut sitten toi ovi sopii tohon. Ehkä mä teen tälleen, niin sen tiettekö erottaa. Että tähän nyt tulee niinku saman tien viereen tää. Mä en tiedä, miltä se näyttää, mutta mun mielestä ehkä sopii. Katsotaan sitten ihan loppupuolella, näyttääkö se tyhmältä vai ei, mutta tota... Mä en tiedä, mutta mulla tuli täältä vahingossa murros nää muraattitikkaat. Tänne alakertaan tulee tuli, mutta...
toi niinku yhdistyy tänne yläkertaan, niin mun mielestä näyttää jotenkin kivalta, että nämä on vähän niinku yhdessä nämä tilat kuitenkin, niin mun mielestä toi voisi sopia. Toinen vaihtoehto, ei tää tallipäkki sopii ihan täydellisesti. Tietysti kun laittaa näitä tähän maahan ja kattoo, niin kyllä toi talli näyttää kyllä eniten semmoiselta, kun siinä on toi tumma, tietysti toi puu juttu tossa, niin me laitetaan nyt tänne tallipäkkiä. Eli mä nyt kokoon tähän meille jonkinlaisen keittiön. Okei, siinä on nyt niinku keittiötä. Periaatteessa nyt, kun tämähän ei liity niinku tohon tilaan, jos mä laitan väliseinän, niin tehdään nyt väliseinän kanssa ehkä niinku tolleen. Jos mä nyt käytin tallilla päkkiä, niin mä mietin, että mä voisin ehkä yrittää käyttää sitä myös tässäkin. Siitä löytyy tommonen vihreä pöytä, mut koska se on maa, niin se voi myös olla ruskea. Mut jotenkin toi on vähän ristiriitainen mun mielestä. Se pitää vähän vanha-aikaisempi olla se pöytä. Esim. Tässä olisi tällainen aika tumma pöytä, mut mä en nyt tiedä, että onks tää pöytä, mitä mä tänne laitan, niin onks nää niinku liian isoja. Toisaalta ruokapöytä voi myös olla tolleen seinän vieressä, niin ei välttämättä näytä tyhmältä. No toisaalta nää vois laittaa ihan vaan sen takia, että ne niinku mätsää tohon värisävyyn, mikä tossa on. Jotenkin mun mielestä teemaa vaan sopii tämä uuni. Itses maa ja sit tuolla niinku puita, niin mä en tiedä, mä en oo varmaan ikinä käyttänyt tätä uunia ruskean sävyisenä, mut se sopii tohon aika hyvin, niin laitetaan. Ja laitetaan tohon myös tollanen vanha-aikainen liesituuletin, mitä mä en myöskään oo käyttänyt pitkään aikaan. Tai ei toi nyt, ton nimi on moderni, se näyttää vanha-aikaiselta. Jos vertaa näihin vähän uudempiin. Sitten tarvitaan hana, niin mä laitan tohon vaan tollasen. Sitten me tarvitaan hieno hedelmäkulho, koska tää nyt pitää anyway olla täällä. Mun on pakko varmaan laittaa tollaset. Nää sopii niin hyvin tänne. Voisiko tänne sopii ruskeat verhot? Ehkä jopa tollasetkin. Ja sit ihan sikan kasvei pöydälle. Niin ehkä se nyt näyttää sit hyvältä. Mun täytyy... tää oli sittenkin vaikeampi. Mä olin silleen, tää on mun lempparihuone, mut nyt kun mä laitan näitä juttuja ja sit mä katson näiden kaappien väriä ja kaikkea, niin sit jotenkin en mä tiedä, saaks mä tätä näyttää hyvältä. Täytyy vähän kattoo, että ehkä periaatteessa tääkin voi olla ruskea. Mä en tiedä, mitä mä teen. Tää on silleen hands up, en tiedä mitä mä teen tänkaan, koska oikeesti. Mut silleen mä oon helpoin. Koska tänne voi laittaa vaikka tällaisen. Nyt kun mä laitaisin tämän kasvin tänne, niin tääkin on ihan erivärinen kuin nämä kaikki muut kasvit täällä. Ihan sika häiritsevää. Sitten kun mä laitan tuonne, mutta sitten jos tänne laittaa paljon eri vihreän sävyjä, niin se ehkä sitten jotenkin tavallaan sopii. Okei, mun pitää keksiä tuonne joku matto, mutta katsotaan se myöhemmin. Sitten mä haluan, koska tää on eteinen, niin mä kirjoitan tänne vaatteet, niin tänne pitää nyt laittaa perus justiinsa naulakkoa. Ehkä just mustan sävyisenä, mä en oikein tässä oikein oo muita vaihtoehtoja hirveästi. Nyt on vähän silleen kyseenalainen, että kun tässä on niin kuin näin iso tila, ja sit kun tää on vielä maa, niin mä en tiedä mitä mä laitan tänne. Mä mietin, että mä voisin vähän käyttää täällä tehosteseinänä tällaista ihan peruspuutakin, koska puu on myös niin kun, en mä tiedä, puun väri, puut, maa, niin en tiedä, mutta minä laitan. Minun mielestä voisi sopia tänne hyvin. Mä vaihoin siis tohon tollasen taulun ja sit tohon tommosen. Mä haluaisin tohonkin vielä jotain, mutta niin kun mä nyt kuitenkin koko ajan miettin, mitä mä laitan siihen. Sit sinänsä siihen voisi laittaa myös ihan vaan niin kun ehkä peilin tai jotain, mutta siis täällä on paljon niin kun tällaisiakin. Mun täytyy nyt koittaa jotenkin tietenkin sumplia, että miten mä saan tämän järkevän näköiseksi. Mä en tiedä mitä tähän, niin kuin joku matto tai jotain, mutta tehdään nyt vielä alakertaan, eli tuli, ja tänne tulee meidän olohuone, ja silleen. Elikkä me halutaan siis, ei peruspeli, me halutaan niinku, mä en tiedä, tää tulee olemaan, mä en tiedä, mä otan nyt luultavasti täältä ainakin tämän tumman puulattian, ja sit laitetaan vaikka toi niinku kattohommakin tolla, ja sitten... Siis mä en tiedä, tuleeko tää nyt näyttää hirveältä. Että tehdäänkö me meille punaiset seinät? Koska se elementti on tuli. Voi ei. Hei, tää on... Ei, mä unohdin tämän, onks tää kotikeidas? Niin tää punainen on jotenkin ihan täydellinen. Tiedättekö, me laitetaan tää? Mä en edes niinku... Kattokaa nyt yök. Tämä, ihan täydellinen punainen. Tuli, täällä on kynttilälampuja esimerkiksi. Niin pitäisikö täällä olla tällaisia? Nää roikkuu liian alhaalla. Joo. Ensimmäiset tuliitemit löytyy. Sitten me halutaan meille takka. Pitäisikö se olla tollanen jättikokonen? Se ei ole nyt punainen, mutta mun mielestä tulen kanssa sopii tommonen tumma puu. Ja sitten kun meidän lattiakin on tollanen. Katsotaan, jos me löydettäis punaiset sohvat. Tästä mä en tiedä. No tässä toisaalta täällä on tällaisiakin. Tallilla päkistä on tullut tämmöistä nahkasohvaa, mikä aika hyvin sopii mun mielestä tohon seinän väriin. Joten nyt on pakko katsoa, että onks meillä nojatuoli tosta. Jos mä oikein muistan, niin on. Joo, ihanaa. Okei, kyllä tästä tulee ehkä ihan kivan näköinen. Sitten nää me voitais vaihtaa nyt myös mustaksi. Niin mä en nyt tiedä tosta, että haluuks mä ollenkaan isoa sohvaa. Että pitäisikö täällä olla vaan tämmösiä nojatuoleja. En mä tiedä, me tarvitaan tänne jotain mattoja ainakin.
sohvapöytää. Mä en tiedä, jos me halutaan matchaavaa, niin me käytettiin nyt tallipäkkiä. Me käytettiin sitä tuolla ylhäälläkin, niin ehkä koitetaan vähän laittaa siitä. Haluan kyllä ihan peruskirjahyllyjä tällaisia, että me tehdään niinku silleen, että nämä näyttää kuitenkin ihan niinku asunnoilta. Tänne voisi sopia jopa piano. Mä en ole varmaan, tää on niin iso tää tila, mä en oikein käyttänyt tota pianoakaan varmaan ikinä, niin laitetaan mattoja. Tässä olisi tällainen, mutta nämä on kaikki vähän liian jotenkin, tuntuu, että nämä on liian moderneja. Jos mä laitan silleen pari mattoa päällekkäin, silleen niin kuin, niin sit se ei ole niin ristiriitainen. Sitten me tarvitaan tänne paljon niin kuin valoja ja kynttilöitä. Tulikimppu. Nämä on näitä tulilyhtyjä. Ei sitä joka päivä tule rakennettua tällaisia taloja, niin ehkä voin antaa itselleni anteeksi, että tämä alakerta ei ole ihan niin normaalin näköinen, mitä normaalisti tekisi. Mä ehkä laitan tonne tollasen tumman hirsiseinän. Se luo kontrastia tänne ja sit ehkä myös tohon puolelle tollasen. Laitan pianon mustaksi ja täällä on nyt tällainen jättikokoinen kirjahylly. Mun mielestä se jotenkin sopii tähän teemaan, kun täällä on kaikki vähän tämmöstä outoa. Laitetaan tänne verhot. Ehkä ne on ne verhot, mitä me tarvitaan tänne. Mä oikeesti... Tää on niin vaikeetaa. Mä olisin halunnut tänne kivan näköiset verhot. Mä varmaan nyt päädyin tekemään silleen, että mä laitan tällaiset mustat verhot, koska kyllähän siis tulesta tulee mustaa savua ja silleen. Mutta oikeasti tässä ei ole yhtään kivoja verhoja punaisena. Mun on pakko koittaa saada tästä jotenkin, että tästä tulee elementti tuli, mutta niinku, silleen, että se on kuitenkin kaunis. En mä halua tehdä niinku hätiköidysti mitään rumaa, tiettekö? Niin mä nyt yritän sisustaa. Katsotaan hetken päästä, saaks mä tänne, keksiks mä jotain tänne. Okei, tää on valmis. Mä en oikeesti keksi tänne mitään muuta. Mä laitoin tänne ihan vähän kasveja, mutta siis niin kuin näkyy, niin täällä on paljon tulta. Täällä on siis kynttilöitä ihan superisti. Eli pöydällä on kynttilöitä, takas on kynttilöitä, ylhäällä on kynttilöitä, sit tuolla lattialla on lyhtöjä kynttilöitä. Tää on nyt tällainen vähän niinku, että täällä on aika paljon romua tai tällaista. Mä vaan halusin, että tää näyttää vähän tällaista erilaiselta. Tuolla on pari tommoista likatahraakin ja sit mä vaan tungin noit mattoi lisää. Tää on vähän tällainen niinku sekametelihuone tai tällainen. Mä laitoin tänne noit lyhtyvaloja, missä nyt ehkä on tulta sisällä. En tiedä, miten Simsissä noi on nyt suunniteltu. Mutta joo, ja mä vaihoin ton seinän värin sittenkin. Mun mielestä toi vähän sopi paremmin tohon. Ja nyt itse asiassa, kun mä mietin, niin vois katsoa, tässä tähän varmaan jo sopii tällainen tummempi hirsiseinä myös. Mutta joo, eli tällainen on nyt alakerta, ja nyt mä nopeasti vielä lisäilen tänne koristeesineitä, koska tämän mä nyt tein silleen, miten tää on niinku valmis. Niin mä lisäilen nyt kasveja ainakin tänne, ja mä vähän niinku upgradean näitä huoneita ja sit esittelen tämän koko talon. Nyt on kuulkaa kaikki valmista vihdoinkin. Tästä oikeasti tuli mun mielestä tosi kiva. Eli aloitetaan nyt vaikka täältä alakerrasta, eli alhaalla meillä on tää tuliteema, tää nyt näkyy tossa just äsken, niin näitten millainen tää on. Mutta mun mielestä tästä tuli tosi kivan näköinen. Mä jotenkin tykkään kokonaan tästä niinku teemasta, vaikka se on silleen tosi erilainen ja täynnä tavaraa, niin mun mielestä on silti hienoa. Ja kyllä siinä tulee ilmi se, että se on niinku punaista ja tulta ja tälleen. Sitten olisi valmiina kylpyhuone, eli elementtinä oli vesi. Mun mielestä tästä tuli kans tosi kiva. Tää on nyt tällainen erittäin siniteemainen, koska vesi on sinistä yleensä. Tai oikeastaan vesi on tietysti, eikö se on muuten näkymätöntä? No mut vesi elementtinä aina on niinku... sinistä ja tälleen. Jos sä menet jonnekin ulkomaille, niin kyllä se meri näyttää siniselti tälleen, mutta miksei hanasta tuleva vesi ole sinistä? Mut joo, anyway, tässä on meidän hieno kylpyhuone. Kylpyhuoneen vieressä oli elementti maa, eli täällä on tää meidän keittiö ja ruokailutila / eteinen, koska täällä tullaan niinku yläkerrasta sisään tähän koko taloon. Mun mielestä tässäkin tuli tosi kivan näköinen ja täällä on paljon kasveja, koska maa, ja nyt oli niinku mahdollisuus laittaa paljon kasveja, niin totta kai mä hyödynnän se laittaa. Mutta tässä tuli mun mielestä tosi kivan näköinen. Mä jotenkin tykkään noista seinien tapeteistakin. Kaikki vaan jotenkin näyttää hyvältä. Sitten yläkerrassa oli elementtinä ilma, eli tällaista vaaleeteemasta valkosta. Tulee just mieleen tuuli ja kaikki tällainen. Mun mielestä tästä tuli kans tosi kivan näköinen. Tällainen todella vaaleeteemainen. Mitä mieltä sä olit tästä rakennuksesta? Mun mielestä näistä tuli kyllä loppujen lopuksi tosi kivoja. Aluksi mä olin vähän epäileväinen, että miten mä saan toteutettua nää. Heitä ihmeessä peukkoa pystyy videolle. Kommentoi alas, millaisia rakennushaasteita haluaisit seuraavaksi nähdä. Ja muista tilata kanava, se on ilmaista. Nähdään ensi videossa. Moi moi!